Aapeli Kokkonen tekee paluun. Ja tällä kertaa trullaus saa uuden ulottuvuuden. Olenko minä nyt kaunis? Pääsiäisenä 2021 sinkouduttiin taivaisiin kaivinkoneen nokassa kuin jättimäinen jousiamuttu keihäs. Vuonna 2023 potkukelkka muuttui rakettikäyttöiseksi, kun nuotiopallon lämmitys lensi kelkan taivaan tuuliin. Nyt Aapeli palaa, ja kyllä, trullaus saa jälleen uuden tason. Siikalatvan hurjapää palaa uudella tempulla, ja tällä kertaa toiminta siirtyy Espanjan aurinkorannikolle, Torreviejaan. Mitä tulee tapahtumaan? Vain yksi asia on varma. Nyt lennetään veden päällä, ja seuraukset voivat olla järisyttävät. Aapeli Kokkonen on taas trullimoodissa. Niin no tää on nyt vielä, tää on kohtuullisen kesy, pitäisi olla. Seuraavaksi lentoon. Vitsa sulle, palkkaa mulle.